tervetuloa uuteen videoon. Tänään mä teen jotain, en mä tiedä. Jos kello on nyt joku 3, mulla alkaa 3:30 treenit, eli potkunottelun, huomenna jäkis. Nyt mä katon tässä YouTube-hetken. Mä oon päässyt jo koulusta. Mutta mulla on tossa polvet täällä ja en tiedä miksi. Niin. Katon tällaista YouTube-videoissa. Joo, niin. Niin nähdään sitten, jos tapahtuu jotain. Joo, mä tulin nyt koulusta. Niin. Mä en niinku sitä oo suunnilleen 2 päivää mutta mä kuvasin metästys. Joo, sen jälkeen niin se oli varmaan 10 asti vielä metässä ja se ei tullut sieltä. Mut just kun me saatiin, niin se kaulaponta oli mennyt rikki. Niin. No nyt ajattelin tässä vähän kuvaa, kun mä nyt tulin käymään kotoon, just tulin koulusta. Ootan, että kaveri voi olla, koska se on eli koska en kiloile, koska on nyt YouTubessa, niin jos nämä muutkin lapset katsoo, niin en kiloile. Niin nyt mä teen tällaista juttua. Mä niinku teen tällaisen leikkipyssyn ja toinen leikkipyssy. Niin mä voin kuvata vähän tästä vaan. Taas jos lintu, niin joo. Jälleen. Tosiaan mahdollisuus jatkaa. Niin tässä on tällainen 280 maksaa. Tässä on tällainen pehmeä kiekko. Ja tosiaan niinku eikä ennen treenillä toi Erko, niin eilisen treenillä jälkeen. Niin täällä mä tohon veteen, niin mä voin ottaa vähän hetkeksi kuvaamaan tätä. Ottakaa hetki. Mä otin tuohon Erikkaan, kun se oli omassa. Nyt lähtee.
Joo, mun kaveri tuli koputtaa. Mitä äijä? Haluatko tulla YouTube-videolle? Okay. No nähdään sitten jossain vaiheessa. Joo, mä en oo taaskaan kuvannut, mutta mä päivän nyt on tosiaan Halloween, mitä mä nyt kuvaan. Niin mä en jaksa enää kuvaa, niin tää video oli tässä, niin kiitos, että katsoit. Tykkää videosta, tilaa kanava ja nähdään seuraavassa videossa.